29.4.2024 ja pitkä talvi alkaa olla takana. 2019 oli tähän aikaan lehdissä jo puita, mutta ei ole vielä, eikö puita, kun puissa lehtiä. Mutta ei ole vielä täällä. Eilen kirjoitin Facebookiin kirjoituksen, jonka aion tässä nyt vapaalla puheella puhua videolle. Ja huomenna sitten luen sen mahdollisesti YouTubeen kirjoituksena ja liitän siihen yhden toisen kirjoitukseni lisäksi. Jos siis kaikki menee niin kuin kirjoitettu on, eli niin kuin minä olen suunnitellut. Jos kaikki menee kirjoitusteni mukaan, niin näin tulee tapahtumaan. Ja tästä tuleekin mieleen tietysti kirjoitukset, jos me tahdomme olla Jeesuksen käytössä, niin me pyrimme olemaan hänen suunnitelmissaan ja silloinhan me vaellamme Jumalan sanan mukaan. Kirjoitusten mukaan. Jotta hänen sanansa toteutuisi myös meidän henkilökohtaisessa elämässä, niin kuin se tulee toteutumaan koko maailmassa. Ei niin kuin maailma tahtoo, vaan niin kuin Jumala sen tahtoo toteutuvan. Ja jos me tahdomme olla tässä suunnitelmassa mukana, niin mehän vaellamme silloin kirjoitusten mukaan eläen Jumalan sanasta. Ja palaten siihen, kun kirjoitukset meille todistaa, että olemme niistä poistuneet. Eli jos elän, niin elän parannuksessa. Ja koska elän, elän Jumalan sanassa. Sillä eihän ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Eilisessä kirjoituksessani oli kyse siitä, kuinka me olemme Jumalan suunnitelmissa ja kuinka Jeesus avaa meidän elämäämme ovia ja sulkee niitä. Kun Pietari tapasi Jeesuksen nuotiolla, tai Jeesus tapasi opetuslapset nuotiolla, kun Jeesus oli jo kuollut ja noussut ylös haudastaan. Niin Jeesus kysyi Pietarilta, kiitos Jeesus, että autat ja anteeksi mun ylpeyteni. Jeesus kysyi Pietarilta, että rakastatko sinä minua? Ja Pietari vastasi tunnetun vastauksen, että rakastan. Tämän jälkeen Jeesus sanoi Pietarille, että totisesti, totisesti minä sanon sinulle. Kun olit nuori, sinä vyötit itsesi ja menit minne tahdoit. Mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi ja tulee toinen ja vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Seuraa minua. Ja Pietarihan todella seurasi ja meni sinne, minne hänen herransakin meni, eli ristille. Hän ei enää juossut vainoja pakoon, niin kuin oli juossut ihmisiä pakoon, kun kielsi Jeesuksen. Pietari tunsi Jeesuksen ja hänen sanomansa ja tiesi, mitä Jeesus kysyi, kun Jeesus kysyi Pietarilta, rakastatko sinä minua? Sillä Pietari tunsi evankeliumin sanoman, oli kuullut sen Jeesuksen omasta suusta. Ja kun Jeesus sanoo evankeliumeissa, joka meidän tulisi uskoa, uskokaa evankeliumi, sanotaan evankeliumeissa, niin Pietari tunsi tämän sanoman, jossa Jeesus sanoi, että joka minua rakastaa, pitää minun käskyni. Ja joka ei minua rakasta, ei minun käskyjäni pidä. Tämän sanoman Pietari tunsi.
Kun me vaellamme kirjoituksissa, me vaellamme Jumalan tahdossa. Ja Jeesus avaa meidän elämäämme ovia, joita kukaan ei voi sulkea. Se on Jumalan sana, sen mukainen vaellus, kaitatie, johon rukoilemme Jumalan sanan mukaisia rukouksia. Tämä tie, Jumalan sanan mukainen vaellus, sulkee meidän elämässämme ovia. Ja se tapahtuu niin, että Jumalan sana sulkee ne. Jeesus kieltää tekemästä määrättyjä asioita. Ja ne, mitkä Jeesus kieltää Jumalan sanassa, ne hän ilmoittaa synniksi. Näin Jumalan sana sulkee meidän vaelluksestamme ovia. Sillä Jumalan sana sanoi, että älä avaa sitä ovea. Sen oven takana odottaa kielletty puu. Ja jos kuitenkin avaamme sen oven, niin tulee meidän poistua siitä huoneesta ja sulkea se ovi takanamme. Eli hylätä sen kielletyn puun hedelmät. Ja myöntää, että Jumalan sana ilmoittaa, että olen käynyt kielletyn puun katveessa syömässä sen hedelmiä. Pyytää anteeksi Jeesukselta, jos lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet. Pyytää anteeksi myös lähimmäiseltämme. Antaa anteeksi myös, jos meitä vastaan syntiä tehdään. Näin se ovi suljetaan perässämme ja se myös pysyy kiinni. Ja se on Jumalan sana, joka silloin sen oven sulkee. Sillä olemme nöyrtyneet ja ojentautuneet Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Jeesus sallii asioita. Ja ne, mitä hän sallii, niitä hän ei kiellä. Ja ne, mitä hän kieltää, hän ei salli. Ja sitten on asioita, jotka Jeesus ilmoittaa hänen tahdokseen. Ja hänen tahtonsa tekeminen on pyhä. Ja nämä tehtävät, hänen tahtonsa on myös meidän tehtävämme. Sallimuksessa ja tahdossa on siis ero. Me saamme pelata vaikka palapelejä, sillä sitä Jeesus ei kiellä. Eli ei ilmoita sitä synniksi. Mutta se ei ole pyhää. Pyhä teko taas on hänen tahtonsa. Kun Jumalan sana ilmoittaa, että Jeesus tahtoo, että sinä teet näin. Ja kun me teemme sen, on se pyhä teko. Ja jos me teemme sen vielä niin, että me kuolemme omalle tahdolle, meidän lihamme tahdolle, on se vaikea ja pyhä teko. Ja tarvitsemme siihen silloin jo Jeesuksen apua. Kuitenkin sallituista teoista sallimuksessa eläen, eli niitä tekoja tehden, jotka Jeesus sallii, niin niistä tulee pyhiä tai osa pyhitystä, kun tahdomme kaikista synneistämme, koko sydämestämme eroon. Eli tahdomme tehdä kaikkein pyhimmän teon. Eli myönnämme sen, ettei Jeesus tahdo, että me syntiä teemme. Ja hyvistä teoista kaikkein hyvin, eli paras teko on pyhä. Ja se on se, että me tahdomme kaikista synneistämme eroon, jotka Jeesus Jumalan sanassa synniksi ilmoittaa. Ja tämän vaelluksen hedelminä tulee myös se, että kun me teemme sallittuja tekoja, jotka eivät ole siis välttämättä Jumalan tahtoa, mutta on Jumalan tahdon mukaisia, eli asioita, jotka Jeesus sallii, niin silloin niistäkin asioista tulee osa pyhitystä. Sillä tahdomme kaikista synneistämme eroon, jotka on tekoja, jotka Jeesus kieltää. Ja näin me valitsemme synnin sijaan jonkun muun tekemisen
Ja se tekeminen on aina sitten tekemistä, jota Jeesus sallii meidän tehdä. Ja silloinhan me jo teemme Jumalan tahtoa. Emme valitse pahaa tekoa, vaan valitsemme teon, jonka Jeesus sallii. Ja sittenhän me teemme jo pyhityselämää. Sillä oma tahto ja lihan tahto olisi tahtonut tehdä syntiä, mutta me emme tehneet. Olemme varovaisia, ettemme lankea. Sillä tahdomme seistä Kristus kalliolla, joka on se kallio, johon rakennamme talomme. Ja se talo rakennetaan Jumalan sanan varaan. Mä yritän muistella sitä mun kirjoitusta eilen ja en ihan nyt muista, mutta olisi ehkä pitänyt puhua tää ihan vapaana puheena ilman sitä kirjoitusta siellä pohjalla. Mutta joka tapauksessa, kun Jeesus sanoi Pietarille, että totisesti, totisesti minä sanon sinulle, kun olit nuori, sinä teit mitä tahdoit ja menit minne tahdoit, mutta kun vanhenet, sinä ojennat kätesi. Ja sinut vyöttää toinen. Tulee toinen ja vyöttää sinut ja vie sinut sinne, minne et tahdo. Niin tässä on uudesti syntyminen tässä jakeessa ilmoitettu. Aikaisemmin Pietari eli niin kuin tahtoi, sillä hänellä ei ollut Jumalan sanaa ohjenuoranaan. Hän vyötti itsensä omaan totuuteensa. Ja teki mitä tahtoi. Sitten tuli toinen ja vyötti hänet totuuden hengen moraaliin, eli Jumalan sanaan. Ja Pietari lähti vaeltamaan siinä. Ja totuuden henki vei hänet sinne, minne Pietari ei tahtonut. Sillä Pietari oli valmis kuolemaan omalle tahdolleen ja lihansa tahdolle, Jumalan tahdon hyväksi. Kun pimeys tulee meidän luoksemme, hän puhuu aina meidän oman tahtomme ja lihamme tahton mukaisia asioita. Tahtoessaan, että me teemme jotain, mitä Jumala ei tahdo meidän tekemään. Tästä Pietari kieltäytyi ja vaelsi Jumalan sanassa ja se sana sulki häneltä määrättyjä tekoja ja puhdisti häntä. Jeesus sanoo, että hän tahtoo puhdistaa, tai itse asiassa Paavali opettaa meitä, että Jeesus puhdistaa seurakunnan. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Jeesus rakasti seurakuntaa. Vedellä pesten sanan kautta. Saadakseen eteensä puhtaan ja nuhteettoman ja pyhän ja vanhurskaan seurakunnan. Ja Jeesus itse sen sanoo evankeliumissa, että te olette jo puhtaat sen sanan tähden, jonka minä olen teille puhunut. Eihän se sana pääse meitä puhdistamaan, jos emme vaella sen mukaan. Jos emme nöyry sen mukaiselle vaellukselle. Sellainen sana, jonka mukaiselle vaellukselle ei tarvitse edes ojentautua, ei pääse puhdistamaan ketään. Mutta sana, joka puhdistaa, on sana, joka pääsee muuttamaan ihmistä. Ja me muutumme sanan mukaisesti, jos alamme vaeltamaan sanan mukaan, eli ojentaudumme sen mukaiselle vaellukselle. Vasta sitten sana puhdistaa meitä. Ehkä se oli tässä sitten. Jos omat kirjoitukseni siis käyvät toteen, niin minä huomenna tässä tapauksessa omat kirjoitukseni, omat suunnitelmani, niin minä huomenna luen sen mun kirjoitukseni ja liitän erään toisen kirjoituksen siihen tueksi. Mutta lapseni saattavat olla kipeinä ja sen lukemisesta ei tule mitään, koska he ovat kotona tarhan sijaan. Mutta jotta kirjoitukset kävisivät toteen meidän elämässämme, meidän tulee myös vaeltaa niissä, sillä jos emme tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa, me eksymme. Ja eksymme nimenomaan kirjoituksista. Siksi meidän pitää elää kirjoituksissa ja palata niihin,
jotta olisimme osa Jumalan suunnitelmaa täällä pimeydessä. Olisimme valona täällä. Ja me emme voi olla valona täällä, jos emme vaella valon mukaan. Ja Jumala on antanut oman sanansa meille valoksi tänne pimeään, jotta siinä vaeltaisimme. Löytäisimme perille. Pitäisimme sitä, kuvitellaan, että pimeässä kartanossa, pilkkopimeässä kartanossa, on huoneesta toiseen ja kerroksesta toiseen vievä köysi. Ja jos päästämme siitä köydestä irti, me eksymme kartanoon, jossa on huoneita tuhottomasti ja miljoonia. Emme löydä enää pois siitä kartanosta. Mutta jos löydämme sen köyden, joka vie huoneesta toiseen ja kerroksesta toiseen ja lopulta ulos sieltä pimeydestä, niin siitä kiinni pitäen me pääsemme perille ja pois sieltä kartanosta. Se kartano tässä tapauksessa on pimeyden ruhtinaan valtakunta. Tämä maailma, jota hän hallitsee. Ja se köysi, joka siellä kartanossa vie meidät pois sieltä pimeästä, pilkkopimeästä kartanosta, jossa eletään kuin sokea, taluttaisi sokeaa ilman sitä köyttä. Niin se on Jumalan sana, josta kiinni pitäen. Me pääsemme pois sieltä valoon. Niin tärkeää on palata Jumalan sanaan, sillä muuten jäämme kartanoon, pimeyteen. Emme löydä sieltä pois. Ja ainoastaan näin me pysymme kirjoituksissa ja Jumalan suunnitelmassa. Ja Jumala voi osaltaan meidän pienessä elämässämme, olimme ketä tahansa, niin toteuttaa meidän lähipiirimme omaa suunnitelmaansa. Olemme johdatuksessa. Jotkut Jeesus vie susien raadeltaviksi, eli lähettää meidät maailman ihmisten luokse, jotka eivät voi totuutta ottaa vastaan, sillä eivät osaa sitä käsitellä, eivät usko. Ja siksi he valehtelevat meistä. Ja tekevät syyttömästä syyllistä, niin kuin Pietarista ja Paavalista ja Jeesuksesta ja apostoleista tekivät. Heitä tapettiin ja heitä vietiin vankilaan syyttömänä. Siitä samasta syystä, miksi Jeesustakin vietiin. Ja miksi Jeesus tapettiin. Syyttömänä. Ja apostolit vietiin vankilaan ja heitä ruoskittiin ja tapettiin sen takia, koska he vaelsivat Jumalan sanassa ja antoivat Jeesuksen tehdä tekoja kautta ja puhua kautta. Se oli se syy, miksi maailma heitä vihasi. Tämä on joidenkin tehtävä. Apostolien tehtävä se oli ehdottomasti. Mutta ei ole ihan kaikkien, ainakaan kun tähän päivään asti ollaan täällä pimeydessä eletty, niin ei kaikki ole joutuneet kyllä maailman vihattaviksi. Mutta tämä maailma pimenee koko ajan. Pimeyden ruhtinassa yhä enemmän ja enemmän valtaa täällä maailmassa. Ihmiset saastuvat, tulevat yhä pahemmaksi ja pahemmiksi. Ihmiset jopa luopuvat omasta moraalistaan. Kun pimeys käskee. Pimeyden moraali hyväksi. Niin ehkäpä näinä päivinä se onkin meidän jokaisen tehtävä. Näinä päivinä, varsinkin juuri ennen Kristuksen tuloa, kun morsian koetellaan ja puhdistetaan. Kaikki morsiammeen kuuluvat joutuvat tähän samaan koetokseen. Jeesus sanoi sen opetuslapsille, että saatana on saanut nyt seuloa teitä kuin nisuja. Ja Juudas kavalsi ja luopui ja Pietari kielsi ja kaikki opetuslapset juoksivat karkuun.
alkuseurakunta koeteltiin ja alkuseurakuntaa vietiin jopa leijonien ravinnoksi ja gladiaattorien ja vankien tapettavaksi. Heitä hakattiin ristille. Muistelen Roomassa olleen sellaisen kadun, joissa muutamien metrien välein, olikohan siinä jopa useita kilometrejä, oli molemmin puolin tietä ristejä, jossa virui kristittyjä. Nero poltti Rooman ja syytti niistä Rooman palosta kristittyjä ja alkoi vainot. Jeesus siis lähetti ne kristityt susien raadeltaviksi. Ja maailma heitä vihasi, sillä pimeyden ruhtinas vaikutti heissä voimakkaasti. Ja vihasi sitä voimaa, joka näissä kristityissä vaikutti. Teki tekoja ja puhui, ja ne eivät ole meidän omia tekojamme. Ne on Jumalan tekoja, ja niitä emme tee me, vaan ne tekee Jumala kauttamme. Ja se on silloin sitä, että hän toteuttaa tahtoa meidän elämässämme. Me toteutamme hänen tahtoaan. Tänä päivänä maailmassa pitäisi kävellä useita pieniä Jeesuksia. Jeesus sanoo Raamatussa, että te tulette tekemään samoja tekoja kuin minä ja suurempiakin, sillä minä menen pois. Ei ne ole meidän tekojamme. Me emme pelastu omien tekojemme kautta, mutta Jeesuksen, Kristuksen tekojen kautta me pelastutaan. Ja näitä tekoja Jeesus haluaa tehdä meidän kauttamme. Ja jos emme suostu yhteistyöhön hänen kauttaan, poistumme kirjoituksesta. Sanomme, että anna tuo tehtävä jollekin muulle. En minä halua. Olemme laiskoja. Tai sitten teemme jopa jotain hänen tahtonsa vastaan. Olemme pahoja. Laiskoja ja pahoja palvelijoita. Tai sitten emme vain yksinkertaisesti rakenna taloamme hänen sanojensa varaan. Ja olemme niitä tyhmiä, jotka jäävät ulkopuolelle. Jeesus sanoo Matteuksessa, että sitä miestä, joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava viisaaseen ja ymmärtäväiseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi. Eli Jumalan sanojen varaan. Ja kun virrat tulivat, eli vainot ja vaikeudet, tulivat ja hyökkäsivät sitä huonetta vastaan, se talo ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Kristus kalliolle, hänen sanojensa varaan. Ja sitä miestä, joka kuulee minun sanani eikä tee, on verrattava tyhmään miehen, joka talonsa hiekalle rakensi. Ja kun virrat tulivat ja tuulet puhalsivat, sen talon sortuminen oli suuri, sillä se oli hiekalle perustettu. Tyhmään miehen, tyhmään neitsyeseen. Nyt me ymmärrämme, mikä on tyhmä neitsyt. Tyhmä neitsyt on se, kenellä on lamppu, eli Jumalan sana, mutta ei tee, ei edes tahdot tehdä, ja siksi ei rukoile edes Jeesukselta apua, että pystyisi tekemään. Kieltäytyy. Ei tahdo vaeltaa kirjoituksessa. Ei tahdo, että Jeesus tekisi hänen kauttaan tekoja. Eli ei tahdo tehdä Jeesuksen tekoja. Tahto on kyllä, että Jeesus tekisi. Mutta eihän Jeesus tee, jos toinen ei tahdo tehdä. Ja silloin kun emme tahdo tehdä, niin Jeesus odottaa, että me rukoilemme tahtoa ja rukoilemme, että se tahdottomuus poistuu. Aikanaan. Me tulemme veden ääreen. Vesi on synonyymi Jumalan sanalla. Ja kun tämä vesi on meitä puhdistanut sanan kautta,
ja meidät on koeteltu. Ja olemme oppineet luottamaan sanaan. Me lähdemme kävelemään vetten päälle. Sillä tuo vesi kantaa, jos luottaa sanaan. Se sana kyllä kantaa, kun siihen luotetaan. Se on Jumalan voima, terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Paavali meitä opettaa, että hän ei häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima. Ja tuomioksi heille, jotka pitävät sitä vääryyden vallassa. Kiitos Jeesus. Amen.